Tuolta maailmalta tämmönen onnen toivotus, mä voisin lukia. Jos hetken aikaa vielä kuuntelette, niin... Tarina ystävyydestä. Niin paljon on virrannut lestiöissä vettä näiden vuosikymmenten aikana, jopa miljoonia kuutioita. Sinä palasit kotikunnallesi kannukseen ja minusta tuntuu, että olet miljoonien valovuosien päässä. Niin paljon yhdessä aikaa vietettiin tarkan tilalla. Kiviä pelloilla käännettiin, illalla savupirtissä kättäkin väännettiin. Sormikoukkuakin vedettiin, siinä nivelet paukkuun ja koiratkin haukkuun. Opetit minut vesisuksilla hiihtämään ja minä sinut saunassa 6 litralla peseytymään. Lapset olivat pieniä, mutta meillä oli kuitenkin aikaa viettää yhdessä aikaa. Pääsiäinen garbooli-tervalla ja mustassa hirsimökissä on jäänyt mieleen. Kanankoipia grillattiin, mutta hiilet loppu, ne kuitenkin männynkävyillä korvattiin. Eipä kypsyneet koivet, vaan raakana ja verisinä ne kitusiin vedettiin ja Seagram viskillä alas huudeltiin. Onnea sinulle Timo, rakkaudella Big One. Elikkä Suhosen Kari. Ja täällä on tämmönen komia piirros Säppi-bändistä, jossa on Big One mukana myös.